Osoitan tässä videossa, että kolmion kulmien summa on... Katsotaan, paljon sitten tulee. Eli piirretään ensin tähän jonkunlainen kolmio, ihan sama minkälainen, ei ole väliä. Ja sen jälkeen vähän tummennetaan noita kulmia niin, että ne erottuu siitä. Ja leikataan sitten tämä kolmio irti paperista ja sen jälkeen revitään siitä kulmat irti. Ja asetellaan ne kulmat vierekkäin ja muodostuu oikokulma. Ja siispä kulmien summa on 180 astetta, eli oikokulman asteluku.